Moikka pienoismalliharrastajat, tervetuloa Harrasteisen kanavalle. Tänään meillä on esittelyssä erityinen malli, eräänlainen kulttuuriteko, eli Sisu XA180 Pasi 1.35 mittakaavassa, jota nyt ei ole koskaan aikaisemmin tehty, eli ensimmäinen laatua niin sanotusti olisi tässä kyseessä. Ja ihan muovimalli on tämä, että sisältää myös 3D-tulostettuja osia, mutta muovimalli pohjiltaan ja nyt ensimmäisenä tullut ainakin 2 eri paketointia. En tiedä, onko suunnitelmia sitten eri versioita vielä lisätä, mutta tämmöiset 2 pakettia on nyt julkaistu ja siinä on tosiaan niin Suomen puolustusvoimien väreissä ja sitten YK-väreissä toinen paketti. Ja Finmille Modelsin tuote on kyseessä ja 3D Scale Model Universe vahvasti mukana ja mallintanut tai tulostanut 3D-osia ja mun mielestä Leepu Miniatures on siinä 3D-osien mallinnuksen puolella sitten ollut yhteistyössä myös mukana. Eli tämmöinen suomalainen yhteistyöprojekti. Katsotaan vähän tarkemmin, mitä laatikon sisältä löytyy. Lähdetään liikenteeseen sitten vaikka ohjekirjasta, eli tämä on tämä Suomen puolustusvoimien versio sitten tässä kyseessä ja 1.35 mittakaavan laite. Mikäli en maininnut jo, Finmille Models ja 3D Scale Model Universe ja FMM 35001 on mallinumero. Pieni historiikki, vähän teknisiä tietoja siihen ja pienet varoitukset ei alle 14-vuotiaille. Suhteellisen korkea ikäraja johtuu siitä, että sisältää myös tosiaan varmaan joita 3D-tulostettuja osia, että ei ole ihan perinteinen muovimalli, mutta ne on kohtuu suoraviivaisia juttuja, mutta katsotaan tuossa niitä sitten hetken päästä lisää. Tuossa vähän alustavasti, mitä malli pitää sisällään. Valurangat on hyvinä valokuvina. Tämä on mahtava juttu, että näkee oikeasti mitä sieltä laatikosta pitäisi löytyä. Ja tämä valokuva ja näppärä näkee konkreettisesti sitten, että minkä näköinen se ranka on. Useampi valuranka tosiaan löytyy, renkaat on siinä ja näin poispäin. Ja sitten täällä alhaalla on tosiaan nämä 3D-tulostetut osat ja siinä on hyvä muistutus vielä, eli pikaliimaa sitten 3D-tulostettuja osien liimaamiseen, muutenhan tosiaan ihan muoviliima sitten käy. Ja 3D-tulostetuissa osissa suositellaan, että hiukan lämpimässä vedessä annetaan 5 minuuttia olla, noin 37 asteisessa vedessä olla noin 5 minuuttia ja sen jälkeen sitten teräväkärkisillä sivuleikkurilla tai sitten askarteluveitsellä niin sitä valurangasta varovasti irrottelee osat, tai ei se valuranka varsinaisesti ole, se on tämmöinen tukirankoja, mitä toi 3D-tulostus vaatii, että se osa saadaan fiksusti sitten toteutettua. Mutta jatketaan ohjella ja katsotaan osia sitten hetken päästä lisää. Ja siinähän lähdetään rungon isoista osista liikenteeseen. No yksi 3D-tulostettu osa siinä saman tien pistetään tonne rungon alapuolelle sitten. Aika suoraviivainen osa se, mutta rungon rakentamisella lähtee liikenteeseen ja siellä sitten joustusta laitetaan paikalleen tossa ja valmistellaan sitten tonne taakse potkurit kasaan, sekin on näköjään useamman osan konstruktio se ja siellä on noita alustan rakenteita sitten tällä ensimmäisellä sivulla ja tässä me saadaankin sitten ne valmiiksi ja iskun vaimentimet sitten paikalleen. Kaikki löytyy kyllä. Hänkin hyviä tämmöistä havainnollistavat kuvat, että oikeasti nyt nähdään, että mihin kohtaa nämä voi jäädä vähän yleismalkaiseksi, että okei, tonne alueelle se tulee, mutta mihin kohtaa konkreettisesti ne osat tulee kiinni, niin tämmöiset selventävät kuvat on kyllä aina sitten hyvät. Akseleita ja sun muita sitten siinä. Tuossa sitten valot pistetään paikalleen. Tuossa mä ehkä katsoisin vielä, että onko ne pakko tässä vaiheessa pistää vai voiko rungon ensin viimeistellä ja sitten vasta valot. Mä en tiedä, onko toi yksi kiinnike kohta tarkoitettu noita valoja varten, mutta jos tarvii hioa tai siistiä runkoa, niin voi olla helpompi noin sitten ehkä myöhemmässä vaiheessa lisätä. Kannattaa ainakin kokeilla, mikä siinä on vaihtoehto. Ja sitten täällä on tosiaan Replaced Middle Console, eli keskikonsoli, siellä on ilmeisesti jotain muoviosa jo paikallaan, mutta sitten se voidaan tosiaan tuollaisella 3D-tulostetulla osalla sitten korvata toi väliseinä ja keskikonsoli tosta sitten. Tästä ei nyt
mä ymmärtäisin, että se on nyt vaihtoehtoinen osa, ilmeisesti oikein mallinen osa sitten tämä 3D-tulostettu. Mahdollisesti kannattaa sekin sitten tutkia rakentamisvaiheessa, miten menee, mutta se on yhtenäinen osa toi 3D-tulostettu osa. Sitten ikkunat paikalleen, ja tossakin on sitten hyvä muistutus, eli vähän kiillottaa näitä laseja 3D-tulostamisella ei aivan kristallikirkasta saa, niin kiillottaa ne lasit, niistä saa sitten vielä siistimmät. Ei ne pahan näköiset sellaisenaankaan ole, mutta nämä on näitä pikkujuttuja, jos haluaa viimeistellä oikein siistin malli. Sitten noita luukkuja sun muita sitten paikalleen. Tuossa on toi rungon ylärakenne. Tässä näköjään niin vähän kootaan se erikseen. Ja lisäpanssaroitin siitä paikalleen ja ketjut sitten ja luukut ja näin poispäin. Luukut saa auki, mutta siellä ei tuolla takatilassa ei mun käsittääkseni yksityiskohtia juurikaan ole, mutta haluttaessa saa luukut auki, jos esimerkiksi haluaa sarjan figuureja lisätä tähän 3D Model Universe myy myös sitten Pasiin sopivaa miehistöä sitten muutamaa eri kappaletta. Eteen myös lisäpanssaria on sitten siinä ja kattotelinettä tai jonkinmoista noita ilmastointilaitteen telineitä tai suojia sitten siinä tonne ylös. Ja pikku detalja ruvetaan laittaa paikalleen ja tonne taakse sitten yksityiskohtia sitten ja koko ampuja-asemaa ja viimeisiä juttuja. Tää on tämmöistä perinteistä maakalustorakentamista, eli aihio on aika simppeli, muutama rungon osa yhteen, mutta näitä yksityiskohtia on sitten jonkun verrankin sitten, mitä sitten siihen saa lisäillä, mutta se toki on sitten mukavaa, että näistä aika lailla loppuun asti kasataan sitten vasta maalata aika pitkälti käy kyllä sillä ehkä jotain nyt asetta lukuun ottamatta, mutta konekiväri siitä tosiaan kanssa sitten löytyy ja nyt tässä vaiheessa vasta sitten yhdistetään. Tämä nyt on ehkä makuasia, itse ehkä tykkäisi varmaan nämä osat jo yhdistää aikaisemminkin, mutta se on mahdollista tehdä myös näin, ehkä maalausta tai jotakin helpottamiseksi, niin voi pitää erillään. Toki kannattaa vähän sovitella, että millain sitten ylä- ja alarunko sopii yhteen. Ja sitten meillä on renkaita, siinä on näköjään eturenkaat vähän eri kuin takarenkaat sitten. Ja sitten on vielä maalausvaihtoehtoja, tai maalausohjeet siinä, eli tuossa on nyt siirtokuvat, minkä näköiset siinä tulee, ja sitten Hatakan maalaja ehdottaa, toki multa valmistajilta löytyy kanssa, kun täytyy vähän vaan tutkia, että mitä värejä sitten käyttää, mutta toki muiltakin valmistajilta sitten sopivia maaleja löytyy. Ja värillisenä tosiaan sitten vielä maalausohjeet, niin näkee miten pitäisi maalata, miten toi kolmivärinen maastokuvio tuossa oikein menee, ja sitten siirtokuvien paikat sitten siinä. Ja sama homma sitten vielä tosiaan täältä sitten takaa ja edestä. Tämä ei mielestäni ihan valmista mallista kuvaa, että sillä on ihan konkreettinen näkemys, että miltä se malli sitten loppuviimeksi voisi myös sitten näyttää. Ja vähän yläviistosta sitten myös, niin pitäisi hahmottaa. Teippaaminen voi olla kova juttu tässä maalauskaavion tekemisessä kyllä, että sen verran tämmöistä suoralinjasta maastokuviota oli faseissa. Ja siinä meillä onkin sitten siirtokuvat, hyvin pieni arkki, mutta selkeä sisutekstit ja muutama eri tunnus ja sitten kansallisuustunnus. Eipä tuo sen enempää vaadikkaa. Katsotaan vähän muoviosia sitten seuraavaksi. Rungon kyljet on siinä. Tosiaan täällä sisäpuolella ei detalja ole. Ulkopuolella toki näissäkin nyt suhteellisen vähän pääosa detaljeja, mitä tähän tulee, niin on sitten liimataan tähän päälle. Sitten meillä on pohja. Täällä on jotakin yksityiskohtaa, mutta tosiaan tähänkin sitten aika paljon sitä alustan osia, jousitusta, iskuvaimennusta sun muuta sitten lisätään. Ja sitten kansirakenne on sitten siinä. Tämän näköistä. Sitten meillä on renkaat. Näissä mä alustavasti katoin, että hiukan erikoinen. Onpas matalaprofiiliset renkaat, mutta näissä on tosiaan tämä rakennettu sillä lailla, että tämä renkaan kuvio on niin erillisenä tulostettu. Mä en tiedä, onko tämä ihan, vaikuttaisi, että tämä on ihan samaa muovilaatua, mitä nämä muukki eri väristä vaan, että tämmöistä niin kovaa muovia kyllä.
Mutta sitten osa siitä renkaasta, eikä nämä ei ole pelkät vanteet, mikä on sitten tässä harmaana, vaan osa renkaasta on sitten muovisena harmaana tässä, niin näytti ensin, että ne on tosi matalaprofiiliset renkaat, mutta toki näitäkin renkaita on varmasti erilaisia sitten ollut. 3D Scale Model Universe myy myös 3D-tulostettuja versioita renkaista. Mä en tiedä, onko se samalla vai eri kuvioilla, mutta kannattaa tsekata se vaihtoehto sitten kanssa. Mutta siinä on tosiaan vanteet ja osittain sitten renkaat samassa, ja näitä on sitten pari valurankaa, näyttäisi ihan identtisiltä. Ja Nokian teksti on muuten sen verran vielä näistä, että Nokian teksti on noissa ihan kivasti kohokuviolla sitten mallinnettu näissä renkaissa. Ja sitten tässä on näitä rungon rakenteita on sitten siinä, taitaa olla sitten Pasin nokkaa siinä ja vähän noita lisäpanssarointeja siinä. Takapeltiä, vähän eri väristä muovia, tässä kahta eri väristä muovia, hiukan sitten erinäköisiä, mutta takapelti on näköjään sitten erillisenä osana. Saranat kaikki on niin paikallaan. Siinä on sitten sen näköistä. Ovet on siinä. Kuljettajalle apukuskille löytyy. Ja yksityiskohtia muutenkin sitten siihen. Kylkipanssarit taitaa olla tossa. Yleisilmä näistä osista on siisti, ei mitenkään niin superdetaljoitu, mutta siisti ja yksityiskohtia löytyy. Hivenen paksuja paikotellen, niin tämä lisäpanssarikin ehkä, uskoisin, että se on varmasti hiukan ohkaisempi oikeasti, että niitä kannattaa sitten katsoa, että haluuko hiukan sitten tarvittaessa kaventaa. Osia on yllättävän paljon kyllä, että yksityiskohtia sen puolesta on tosiaan, ja tässäkin nyt sitten tämmöistä vähän pienempää osaa granaatiheitintä tai varmaan jotain savugranaattiheitintä ja mitäs muuta tässä nyt sitten on, noita akseleita, ratti löytyy siitä, ja täällä on sitten lisää osaa on sitten siitä, eiköhän nämä kaikki paikkaansa sitten löydä. Ohjeet oli kyllä selkeät, että sen puolesta pitäisi kyllä löytää, että taas niin ihan hyvä ja siistiä, että valujälki on siisti, mutta tosiaan hiukan ehkä yksinkertaistettu paikotellen, niin kuin tämäkin luukun kansi. Mä uskoisin, että tuossa varmaan jonkinlainen kahva on, niin se on suht pelkistetty. Että ajaa toki asiansa, mutta hiukan detaljia olisi ehkä toivonut lisää. Ja sitten toi hiukan paksu muovi, esimerkiksi tuossa propellissa niin korostuu, eli tuostakin jos haluaa hyvän näköisen tuosta potkurista, ei propellista potkurista, niin siinä saa vähän veistä viilaa näyttää, että aihe on hyvä ja pienellä vaivalla siitä saa vielä niin paremman näköisen, mutta sitten taas vastaavasti tämä valujälki itsessään on niin terävää, siistiä, ei ole valupurseita missään. Muotit on oletettavasti aika uudet, niin valupurseita tämmöistä ei näy missään. Et siistiä, skarppia, terävää järkeä, että tästä saa varmasti suoraan paketista saa hyvän näköisen siistin mallin ja sitten tarjoaa tosiaan, jos haluaa vielä osia parannella ja lisätä yksityiskohtia, niin todella hyvä aihe on sitten myös sitten semmoiseen. Vähän rakentajan mukaan, millä haluaa lähestyä. Tuossa taitaa olla sitten toinen samanmoinen valuranka vielä kuin tuo äskeinen. Osia kyllä riittää, että sen puolesta tekemistäkin kyllä sitten riittää. Ja sitten oli pari valurankaa vielä vähän eri väristä muovia, saman väristä kuin se takaluukku. Ja siinä on ihan jouset, ihan hyvän näköistä on ne. Sitten on nuo ketjut tuossa kyljessä, ne ei ehkä ole ihan niin hyvän näköistä, ja ehkä ne korvaisin ihan oikeilla ketjuilla sitten. Ja näitä oli tosiaan sitten 2 valurankaa. Tämmöistä. Siinä oli muoviosat, mitä siinä mallin mukana tulee, eikä ihan hyvä satsi. Ei ole niinku kitsasteltu ja jätetty pois yksityiskohtia. Ja sitten sen lisäksi on tosiaan vielä näitä 3D-tulostettuja osia, millä saadaan sitten detaljia vielä sitten enemmän kohille. Ja olipas tuolla vielä yksi muoviosa, eli lapiota löytyy sitten tonne takapeltiin kiinnitettäväksi sitten vielä. Se on jostakin syystä erikseen.
Sitten tämä oli se keskikonsoli sitten siihen ja toi niinku, ohjaamon takalevy on 3D-tulostettuna. Ja tosiaan tuolla oli ohjeessa hyvät maininnat siitä, että en itsekään ollut itse asiassa tiennyt, että suosittelee, että lämpimässä vedessä, noin 37-asteisessa vedessä 5 minuuttia liottaa, niin sitten pitäisi vissiin ihan kivasti lähteä nämä tulostustuet sitten irti. Varovasti tosiaan askertoluveitsen kanssa ne napsahtelee kyllä aika kivasti, tai sitten kapeakärkisillä sivuleikkurilla sitten irrottelee, että näyttää pahemmalta kuin tämä onkaan, jos ei 3D-tulostettuja osien kanssa ole aikaisemmin pelannut, eli siitä sitten tuosta jo osa onkin jo irronnut. Tarkoitettu irrottavaksi, sieltä löytyy sitten se varsinainen osa alta. Tässä oli sitten noin valaistuksen tai valot tuohon eteen. No niin, sitten siinä 2 kappaletta niitä siinä on. Vähän ehkä vaikea hahmottaa täältä tukien keskeltä. No taakse. Jonkinmoinen tommonen vinssisysteemi siellä takana. Ja sitten tonne pohjaan tuli tämmönen palikka sitten vielä. Ja sitten tosiaan nämä kirkasosat oli sitten kanssa 3D-tulostettuja ja niin kuin näkyy, niin kirkkaus sinällään on hyvä, eikä ei ole sameet tai mitään semmoista, mutta toi tulostusjälki hiukan näkyy. Vaikea nyt sanoa, että jos nämä pistää malliin paikalle, pistääkö silmään sitten, mutta kyllä mä ehkä itse sitten tosiaan kiillottaisin, kokeilisin noita kiillotustahnaa, ja tuossa ohjekirjassakin oli itse asiassa maininta, taisi ollakin maininta, että mitä kiillotusainetta kannattaa käyttää, niin saa sitten vielä kirkkaammat osat. Materiaali vaikuttaa tosi semmoiselta kovalta, hyvältä. Mä luulen, että se kiilottuu varmaan ihan hyvin, että ei ole varmasti paha homma sitten se. Ja tämmönen oli Finmill Modelsin ja 3D Scale Model Universen yhteistyössä tekemä Sisu X180 Pasi Suomen puolustusvoimien väreissä ja YK-väreissä sitten löytyy myös. Kyllähän tässä on paljon mallia kerrakseen, eli varmasti saa hienon mallin ja aivan mahtavaa, että 135 mittakaavan Pasi on nyt vihdoin saatavilla. Mä luulen, että se on varmaan Suomen mallarien keskuudessa yksi odotetuimpia malleja, mitä on toivottu, niin nyt semmoista vihdoin sitten saa. Et ei muuta kuin rakentamaan. Tämmöistä tällä kertaa ja katsotaan mitä ensi kerralla. Se on moro.